kun se Montenegron matsin jälkeen eriyttävä harjoitus, eli ne, jotka pelas kevyempi harjoitus osa salilla, osa kentällä ja sitten näille vähemmän pelanneille, tai ei ollenkaan pelanneille, niin kuormittavampi harjoitus, jolloin he sai sen tietynlaisen fyysisen vastineen ja varmaan henkisestikin tärkeä, että pääsee pallon kanssa asioita tekemään ja se pelillinen valmius säilyy. Ja sitten tosiaan matkustettiin tänne Bukarestiin. Lento meni ihan näppärästi ja onneksi tässä on tosiaan nyt se kolme välipäivää, koska meillä oli matkustaminenkin vielä tuossa mukana. Et ihan suunnitelmien mukaan meni. No mun mielestä lopputulokset ei kerro ihan totuutta. Et Montenegro vastaan sanotaan, niitä löytyy yksilötaito, niitä löytyy nopeutta. Mutta se mikä siinä ehkä on ollut heikkous, se tietyllä tavalla se puolustuspelaaminen. Se ei ole mun mielestä niin organisoitu ollut kuin olisin uskonut. Ja varmaan valmentaja Jordan Esku on käyttänyt aika paljon aikaa tiimisen kanssa analysoidessaan sen, että miten se voi saada paremmaksi. No se ensimmäinen ratkaisu oli se, että Bosnia vastaan ne siirtyi kolmen topparin systeemiin. No, hävisi pelin, jatkaako ne sillä, se jää nähtäväksi. Tavallaan me ollaan valmistautunut molempiin skenaarioihin, että pelaahan sitten kolmella topparilla tai kahden topparin systeemillä. Mutta varmasti joukkueella aikamoiset paineet nyt kotikentällä. Etukäteen aika moni ajatteli, että Romani on yksi ehkä vahvin ennakkosuosikki voittaa tämän lohkon. Alku on ollut heillä tahmeen ja varmaan tulee nälkäinen joukkue vastaan. Ja se yleisö varmasti tuo into heille, mutta kääntäen voi antaa aikamoiset paineet. Ja tuohon kun panna alku yksi maali tehdään, niin eikö se paine vaan lisänne. Mutta tosiaan ei missään nimessä voi ajatella tai aliarvioida millään tavalla Romania, että vaikka on kaksi peliä hävinnyt. Että kyllä sitä laatu löytyy. No totta kai puolustuspelaaminen, joka mun mielestä aika hyvin toiminut. Et missään nimessä ei voi nyt ajatella, että tässä lähdetään jollain tavalla. Tai sanotaan se kova työmoraali, joka joukkueella on ollut nyt kahdessa aikaisemmassa pelissä, se pitää säilyä ilman muuta. Kaksinkamppailu, pelaaminen, aggressiivisuus, pelirohkeus, niin puolustettaessa kuin hyökätessä. Ne pitää niin kuin sanoa, ne on niin kuin lähtökohtia. Ja sitten on nämä yksittäiset tilanteet, että ne kun hoidetaan optimaalisesti, niin sitä kautta se tulos tulee. Erikoistilanne pelaaminen varmasti tulee olemaan kans aika oleellisessa osassa. Näitä on jo käyty palavereissa läpi ja mä uskon, että meillä on nyt ihan oikeat ja hyvät eväät voittaakin tuottelu.